Vaasaan seuraamaan West Coastilla turbodieselillä ja oikealle radalle Tero Sampokoski Toyota Timangillaan, eli hyötykulkuneuvoja tässä ensimmäisessä lähdössä. Ja ryhmä näillä molemmilla kuljettajilla Street Bracket. Ja reaktiot vasemmalle radalle 0730 Mersulle ja Toyotalle 065. Kuljettaja meillä on mukava lauma mukana. Ja sitten meille tulee sinne vasemmalle radalle Benny Ingves Plymouth Barracuudallaan. Ja oikealle radalle Marko Ojanen Chevrolet Corvette. Ja onko hanskojen väri vaihtunut tähän kilpailuun? Kyllä on, siellä näkyy myös keltaista. Viime kerralla Markolla oli todella vitivalkoiset hanskat tuolla valkoisessa Corvetessa. Ja siinä molemmat autot valmiina Statesissä. Tuollainen 8591 aika olisi noin 13.4 varttimaililla, mitä Ingves siinä Plymouth Barracuudallaan täräytti. Orasen Corvette olisi aikaan varttimaililla. Ja sitten lisää tehoa radalle ja sinne vasemmalle radalle tulee Osmo Isokungas Starfire. Auto on ollut tässä muutaman vuoden aikana rakenteilla ja minkälaista tekniikkaa tuolla Jarkon autossa sitten onkaan, selviää varmaan tässä päivän mittaan. Blowerin remmi siellä tutusti tietysti pyörii. Reaktiota ja ajat Isokungas 10.190 ja Kankaanpää 7.365. 7.365 vastaa Kankaanpäälle ensimmäiseen vetoon. Ei huono autolle, jolla on päästy testaamaan ensimmäisen kerran viime viikolla radalla. Ja oikealle radalle Timo Mäntyharju Volkkari kuplalla. Ja Mäntyharjuhan normaalisti kilpailee kuplallaan tuossa A-ryhmässä, eli alle 4-litraiset vapaasti hengittävät, mutta nyt siis tänään Heads Up-ryhmässä. Moottoripyörät ja junior ryhmät, reaktioajan on laittelu 1 ja siitä eteenpäin. Ja pudotusajossa sitten nämä rakettiryhmät ottavat oman ihanen aikansa niin, että hitaasti auto lähtee tai kilpaileeko sen indeksien erotuksen verran ennemmin. Ja sitten moottoripyöriä, ensimmäinen laittelulähtö, siinä Patrick Dalin Suzukillaan vasen rata ja Daniel Ek, myös identtinen Suzuki oikealla radalla. Ja lähtöreaktio 1028 Dalinille ja Ekille 1186, eli Dalinin aika, joka tietäisi varttimaililla sellaista 11.1 suurin piirtein.
Robert Camaro, oikea rata ja molemmat. Ja sitten vasemmalle radalle todella hurjan näköinen ET Bracket-ryhmän kilpuri Ted Helin Opel Rekordilla. Ja ilmeisesti moparin tekniikalla valitettavasti. Ja oikealle radalle Pasi Järvistö, hieno Chevrolet Chevy 2. Ja Järvistö ajaa Hexam. Helin Rekordilla. Ja sitten ET Bracket-ryhmään tulee ajamaan siinä Gustav Hagström, Outlaw-tiimistä tuttu kuljettaja mekaanikon ominaisuudessa. Ja oikealle radalle Timo Huolman, Oldsmobile Cutlass. Hagströmi ET Bracket-ryhmässä, Huolman. Ja hienosti siinä todella siisti punainen Fastback Mustang liikahtaa. Sven Lindberg Kasen rata ja Seppo Parta Hautamäki. Ja siellä jo seuraavat kilpailijat ovat liikkeellä. Kai Westlund, Mats Bengtsin Mitsubishi Street Bracket-ryhmän kilpuri. Mazdalle aika 8992 ja Mitsulle 9369. Ja sitten jatketaan siinä vasen rata Street Bracket-ryhmän kilpailija Tom Rosenbach, Nissan 200 XL, oikea rata Niklas Löfmark. Ja aika hänelle 8947 Löfmarkille. Hexam-ryhmässä aika Volkan 8942. 8942 tietäisi varttimaililla tuollaista 13.8, 13.9 aikaa. Ja lisää Hitlerin kostoja sinne radalle, eli volkkareita tulossa Jere Tapio. PV Ovaalilla vasemmalle radalle tuo musta kupla. Ryhmään ja Petri Tikkaojan Plymouth Duster sitten vuorostaan Street Bracket-ryhmän kuljettaja. Ja Carssoni Mitsubishille reaktio 135. Ja aika 8462 Mitsubishille. Ja Dusterille aika 8959.
Jarkolla hieno auto tulossa siinä. Tero Alatyppö, Dodge Charger 500 tuohon vasemmalle radalle. Ja sitten viime kisassa täällä Vaasassa todella hurjia keulia esittänyt Fredrik Grönlundin VV Kirppu, eli tämä VV Puky, oikea rata, ja katsotaan minkälaisiin lähtöloikkiin Puky pystyy tänä päivänä kisassa. Ja sain tuossa taustatietoa, että 10-9 oli mies täräyttänyt tuolla Kauhajalla viime viikon loppulla tällä samaisella volkkarikirpullaan. Ja rata Teemu Ousalo, Nissan Skyline. Niin ikään Street Track-ryhmän kilpailija, eli lähtöreaktiot ovat siinä laittelut perusteena. Ja Stock Superstock. SF-sarjasta tuttu kuljettaja ja auto Sami Toppari AMX SS69 osallistuu tässä nyt sitten pieniin testilähtöihin. Perinteisesti tämä Topparin AMX vetää todella kovia keulia tuolla SM-kisoissa, ja katsotaan mikä on sitten meno täällä Vaasassa. Uskon, että hän ottaa tällaisia alle täyden matkan testilähtöjä. Ministeriautollaan, eli Oldsmobile Delta 88 460. Siellä paukkuja, tämä Lautakosken auto siellä istuu. Ja sitten Peter Setälä, niin ikään Etsap-ryhmän kilpailuryhmään tuolla punaisella kamarolla. Vasenta rataa aika. Ja sitten meillä on ilmeisesti jotain tunturipöllyä tulossa täällä radalle. Elikkä seurataan Tuulisuojan raudat aikoinaan. Onkohan tuossa sitten kaasarikurkkoa viilattu kenties, ja onko pakoputki alkuperäinen? Sitä voisi joku rätkäpoliisi tutkia hyvinkin suurella mielenkiinnolla. Suurella mielenkiinnolla. Ja siellä etupyörä ilmassa, ja nyt kyllä vipottaa siihen malliin, että kumoon menee. Siinä todennäköisesti ei mitään lakia, oikea rata. Jani Svenberg Toyota Karinallaan, ja toivotaan oloista sieltä Svenbergin Karinan konehuoneesta. Street Bracket-ryhmää siis tämä Toyota Timangi vasen rata ja Jani Svenberg Toyota Karinallaan ET Bracket-ryhmään, eli tähän nopeampaan Bracket-ryhmään kuuluu sitten kovasti tyrpotettu punainen Karina. Ja sitten vielä viimeinen pari tästä. Ja vasemmalle radalle Marko Oranen Chevrolet Corvette keltavalkoisin hansikkain. Siellä ohjataan hienoa valkoista Corvettea, ja oikea rata hieman brutaalimpi vehje. Jarkko Kankaanpää Oldsmobile Starfighter. Ja Jarkkohan osallistuu täällä tähän katuautoryhmään, eli Etsap-ryhmään. Ja Oranen tuolla Corvetellaan Street Tracket-ryhmään.
Orasen ensimmäinen vetoaika hänelle 9.448. Ja kyllä sinne näin käy, että Starfire painaa. Vasen rata Junnu Rasterillaan ja Jenny Åkerman oikea rata. Ja siinä kyllä reaktiolla on liikkeelle 8.9 ja Jenny Åkerman ottaa loistavilla 5.8.1 heti ensimmäiseen lähtöön. Pelkonen Pit Pro Crossillaan. Molemmat kuljettajat liikkeelle, Samuli Olli, mutta varmasti kuten kuuluukin uudelle kilpurille. Ja sitten jatketaan siinä Street Bracket-ryhmällä Grandprix Sevinovalla vasen rata. Ajanut tänään ajan 8.9.8. Pyrkivät saamaan mahdollisimman hyvät lähtöreaktiot. Ja sieltä tulee kunnon burnoutti. Pakettiin osallistuu siinä Hautamäki ja Pasi Järvistö tätä Heads Up-ryhmää. Kilometriä tunnissa vetää tuo sininen Sevi 2 7.1. Aika 11.1 Järvistön aika varttimailille muunnettuna. Ja sitten Heads Up-ryhmään kuuluu tämä vasemman radan Timo Mäntyharjun Volkkari Kupla. Ja oikea rata ET Bracket-ryhmän Ted Helin Opel Recordillaan. Tietäisi noin 10.8 aikaa varttimaililla. Ja sitten myös ensimmäistä kertaa tänään radalla, vasemmalle radalle Ari Luoma-aho Dot Challengerillaan. Hienon näköinen oranssi Dot Challenger ja Gustav Häggström oikea ratavuosi Mustapakilla. Molemmat kuljettajat ET Bracket-ryhmässä ja reaktiot Luoma-aholle 5 aika 6.8. Ja sitten vasen rata, Tero Pirttimäki Ford Cortina, ajanut tänään 8.4.96 Heads Up-ryhmää ja myös Heads Up-ryhmää päivän ensimmäistä kertaa radalla. Oliko näin, että viime kerran todella miehekkäästi menemään, aika hänellä rattamaan. Ja hienoa Burnista hienolla autolla. Itse asiassa molemmilla radoilla vetää siellä vasemmalla radalla Jukka Tukiainen Ford 5-ikkunainen kupee oranssi kilpuri ja oikea rata. Viime kisassa hurja keulia näyttänyt Fredrik Grönlundin Volkkari Kirppu. Sellaista 12.6 ja 12.7 välistä aikaa.
sitten tulossa viivalle siihen Cloverin voimin vasemmalle radalle Marko Vanhamäki Dodge Dartillaan. Ja ryhmä hänellä ET Bracket ja Street Bracket, eli tähän sisääntuloryhmään kuuluu sitten Tero Sampokosken Toyota Kimangi oikealla radalla. Lähtee todella terävästi liikkeelle ihan liian terävä punavalo Vanhamäen 7. Tietää noin 11.5 aikaa ja sieltä tulee meillä sitten Hannu Tekoniemi vetää tuollaista kunnon ProBurn. Elikkä lähinnä testilähtöä siinä vetää siis Hannu Tekoniemi. Kilpailee tuolla reaktioaika 8.10 ja aika hänelle tämä 1,8 mailin matka. Jaha, ja nyt tulee aina vain vehkeet kovenee, mutta jotain pamahtaa siellä nyt sitten 65 kilometriä tunnissa. Ja sitten siellä vasemmalla radalla tulossa todella tyylikäs ja toimiva auto. Petteri Vatanen. Porissa jotain muuta, täällä Vatanen. Chevy 210 vuosimalli 57 punainen Cloverilla ryhditetty auto vasemmalla radalla ja Sami Toppari ET Bracket ryhmän kuljettaja on ilmeisesti veti tuossa päivän nopeimman ajan ensimmäisellä kierroksellaan tässä oikealla radalla, eli Petteri Vatanen vasen rata, Sami Toppari oikea rata. M5 vastaa sitä 995 aikaa suurin piirtein Martin Mailille. 7657 aika on noin 11.9 aika. Vatanenhan on vetänyt ainakin 10 kaseja tuolla todella hienolla autolla, joka eilenkin illalla oli Seinäjoen Cruisingissa mukana. Esa-ryhmän Ford Escort vasen rata ja Mika Saari ET Bracket 82. Ja nyt siellä sitten teknisiä ongelmia siinä Petersen hallinnassa. Mutta näin hän ei pääse sitten lähtöön, vaan Robert Englum Sevy Kamarolla vetää siinä yksin tämän lähdön, eli Heads Up-ryhmän lähtö Englumille ajanut tänään Sitten meillä on vielä Jarno Salonen Chevrolet Sevelle Street Brackettia ajava kuljettaja vasemmalla radalla. Sevelle liikkunut tänään aikaan 8909, eli tarkoittaa tuollaista korkeaa 13.8 luokkaa aikaa. 1.4 maille muutettuna ja oikea rata Heads Up-ryhmän kuljettaja Petteri Nahkala. Ja sitten lisää kuplaa radalle Heads Up-ryhmään Jere Tapio VV Ovaalilla vasen rata ajanut tänään 9628 ajan. Ja ryhmään sitten
ovaalilla oikea rata ja Sven Ja nyt melkein voisi sanoa, että jälleen kaksi tällaista melko lailla pellepelotonta vehjettä tulossa vasemmalle radalle Jarkko Kankaanpää, Osmobile Starfire ja oikea rata The Helin Opel Record. Päälle. Ja siellä jälleen sitten Burnout Montussa tapahtuu. Mutta mitä siellä sitten tapahtuu ja tapahtuuko sitten enää mitään? Sitä jäämme tässä nyt sitten seuraamaan. Vasemmalla rairalla siellä Matti Alenius Mersullaan ja siinä pikkasen tumppasi tuo todella hieno, nopea ja keuliva Fredrik Grönlundin volkkaripukku tuohon Furnikseen ja katsotaan mihin iskuun sitten auto tulee tuon stumppauksen jälkeen. Street Bracket-ryhmässä Aleniuksen dieseli Mersu ja Heads Up-ryhmä ajaa Fredrik Grönlund tällä vihreällään Kirkullaan. Hienolla parhaastaan siinä yli kymmenyksen verran. 8.339 aika vastaa varttimaililla sellaista 13.0-13.1 luokkaa olevaa aikaa. Ja sitten ET Bracket-ryhmän kilpailija myös tuolla Sportman-ryhmissä ajaa kilpaa SM-sarjassa vasemman radan kilpailija Mika Saari Oldsmobile Delta 88 468 kuutiotuumainen Oldsmobile. Petteri Valtanen Sevi 210 Porissainen on Risti Valtasek. Ja nyt sitten, mitä me näemme? Onko näin, että siellä on vuorossa Sami Toppari? Kyllä näin on, siellä Sami Toppari Petri Losilan Paappiksella. Hiukan on kaastuttimen kurkkua viilattu tuossa 256-tuumaisessa Paappiksessa, jossa tehoa on noin 50 hevosvoimaa. Kyllä meinaan niin pikkasen tupaamaan vaihteita ja aina vain pipottaa menemään. Oikein radan kilpailija Harri Mylläri siinä. Todella mielenkiintoisen näköinen Paappatunturi. Niiden myynti olisi varmaan moninkertaistunut, jos ne olisi tunturin tehtaalta suoraan tollaisina. Ja sitten muuta hienoa kalustoa tulossa. Gustavo Häggström Ford Mustang, punainen fastback tuolta Kalliomäen Outlaw-tiimistä erittäin. Ja siinä massiivista Burnista esittää Jarkko Kankaanpää massiivisella Jere Tapio ajanut tänään parhaansa 9.06.71 aika Kankaanpäälle 159 kilometriä tunnissa. Siihen taisi mennä samoihin luokkiin mitä on aikaisemminkin tänä viikonloppuna, eli tänä päivänä liikkunut tuo Kankaanpään lentotukialus. Ja sitten meillä tulee siellä Dodge Challenger. Ja Petteri Nahkala. Volkari kupla 1302. Kuplallaan ajan 10.4.73. Ei paranna John Carson Mitsubishi Lancer Evo 4 siinä tulossa vasemmalle radalle. Hesab-ryhmää ajanut tänään 8.4.18 ajan. Ja
Nyt siellä oli Joni Hautakosken autossa tällaista pientä töpeksintää. Sovimme tuossa Janin kanssa aamulla, että jos tulee töpeksintää, niin sovitaan, että mekaanikko on kuskina. Nyt auto liikkuu, niin nyt ei ole töpeksintää, eli Jani oli liikkeellä jälleen siellä. Eli puolen sekunnin reaktion päälle, joka on siis vihreän valon minimireaktio. Matti Alenius, Mersu aikaan 9.78. Ei paranna ja Rahkonen 10.1 ei myöskään hän paranna aikojen puitteissa, mutta Rahkoselle siinä mahtava reaktioaika 0,530 sekuntia. Ja sitten meillä on jälleen vuorossa Plymouth Barracuudallaan Benny Ingves Street Bracket-ryhmää ajanut tänään ajan 8507. Ja Fredrik Grönlund esitti tuossa edellisessä lähdössä jo melkoista keulimista tässä oikealla radalla VV-kirpullaan. Ja Volkari osallistuu tähän rekisteröityjen katuautojen ryhmään. Reaktiolla 5. Ja se on tuolla 17.9 sekuntia. 14.00 lainappi kiinni ja sen jälkeen uusia kilpailijoita ei sinne enää sitten oteta. Ja sitten meillä on tulossa Niklas Lönnmark Volkari Ovaalilla vasen rata ja Pappa Tunturillakin äskeisessä lähdössä keulinut. Sami Toppari tulee keulimaan. Aika Toppasta. Ja sitten meillä on siellä vielä muutama pari kilpailijoita jäljellä. Vasemmalla radalla tulossa Cloveriin luottava Marko Vanhamäki ET Bracket-ryhmään. Marko Vanhamäki. Kyllä sitten rankasti asenteella. Tiina osallistuu Hessam-ryhmään. Hannu Tekoniemi täällä käy testaamassa kalustoaan, tätä Javeliiniaan tulevaa SM-finaalia. Ja hyvin siinä puree kyllä Javeliinin takanakki tuohon rataan kiinni. Burnoutit esittää tässä Hannu Mylläri, täytyy sanoa, Purasjärven muuttamiseen tai sammumiseen. Ja toivotaan, että kaikki menee nyt hyvin. Hannu Mylläri tykitti 4.886, 232 kilometriä tuolla Purasjärvellä, mutta täällä